Moi, mä oon Saku Eurobikerista ja tällä videolla mä esittelen teille MT-synkronikypäriä. Eli synkronikypäriä saa tänä talvena pakettihinnalla kypärä, ajolasit ja tuplalinssit ajolaseihin 149 euroa. MT-synkronikypärä on erittäin sporttinen kypärä. Se on hyvin muotoiltu ja tässä on vahva polykarbonaattikuori. MT Synchrony on sporttinen kypärä, jossa on säädettävä lippa, ilman ohjain, irrotettavat poskipehmusteet sekä säädettävä mikrometrinen pikalukko. Synchrony-kypärän pakettihintaan kuuluvat ajolasit ovat erittäin hyvät MT MX Pro 3 ajolasit. Niissä on kolminkertainen foam sekä hyvä ilmastointi. Ajolaseihin kuuluu lisäksi tuplalinssit. Tuplalinssejä löytyy eri värisiä. Löytyy oranssia linssiä, löytyy kirkasta linssiä, tummaa ja savulinssiä. Linssien irrottaminen on myöskin erittäin helppoa. Lasien polymeerirunko on erittäin joustava ja linssit on helppo ottaa irti. Silikonipainetulla remmillä varustettu MX Pro 3 ajolasi istuu tiiviisti kasvoja vasten ja ne on sen erittäin hyvä myöskin talvikäytössä.